Nyt alkoi sitten ottelukuvaus. Tää on nettiin tuleva. Miskähän tässä taas on? Tämä ottelu voittaa kaiken tuoman jäänin sinisen kulman Anton Välimäki. Se lyö varmaan kovia lyöntejä yrittää tai mattoa lyöntejä. Se on se vähän tumpimpi. Mennään seuraavaan otteluun. Tämä ottelu käydään sarjassa alle 83,9 kiloa. Ottelu suunniteltu testoinnilla 3 kertaa 3 minuuttia. Siniseen kulmaan ex-Vantaa ja Antti Kinnunen. Mutta hammassa, että kun seuraavalle mennään vaan sinne. Punaiseen kulmaan MMT Juttien edustava Arttu Mustonen. Muista, että se voi niin kovin lyönneillä, jos se harjoittaa. Noniin. Kädet ylhäällä, sitten leuka alhaalla. Antti suorin lyönneillä sitä aloitetaan. Kuulitko? Pitääkö tässä tuo alas vasenta? Ensimmäinen erä. Just noin suori, kierrä vaan. Kierrä. Antti, kierrä. Ei mitään hätää. Kierrä, pois. Just. Kierrä irti vaan, Antti. Kierrä. Just noin, muista. Just menee. Suoria muista. Just kierrä. Noin. Kierrä. Varpol. Käännä. Älä turhaan nostele vielä. Kierrä vaan. Vedä niskasta kierrä pois. Just. Noin, pois. Hyvä. Just noin. Suori lyöntejä taas. Antti niin tykkäsi mitä katsottiin tossa noin. Just noin. Kierrät koko ajan. Koko ajan kierrät toltaan. Katot sieltä rauhassa paikkoja. Kädet pelaa. Noin. Just noin. Suori pelaa koko ajan. Noin, kierrä. Suora pelaa koko ajan, Antti. Noin. Suora pelaa, Antti. Just noin, just loistavasti menee. Noniin, just. Noin justiinsa. Kierrä. Kädet sisään vaan, hyvä. Käännä. Yritä kääntää siitä. Noin justiinsa, hyvä. Jatkat vaan, sama tahti. Just. Koukkuun loppuu peli. Koho koukku Antti sitten. Koho koukku loppuu. Just noin. Kierrä. Muista heti kiertää. Jalat kunnolla sinne häkin reunaan. Noin. Minuutti jäljellä vielä. Nyt vetäset käännät, Antti. Noin, pois. Koho koukku Antti sitten, muista. No niin, suoraa lyöntiä koho koukku, suori lyönti, sivulta myös. Antti, jatka Antti. Nyt te vähän painetta. Just noin, jatka. Jatka Antti! Jatka! Noin, pois! Ja saman tien, jatka. Ei oo kauan aikaa jäljellä. Jatka, noin! Jatkat just tolta, jatkaa! Hop Antti! Puoli minuuttia! Kierrä! Puoli minuuttia jäljellä. Antti, hyvin menee. Muista niskasta vetoa kiertä pois. Paljon. 15 sekuntia. Nyt vaan rauhassa, Antti. 15, 10 sekuntia, 8. Ovat vaan sinne. 3 sekkaa, Antti. Aika. Ja vitu hyvin.
Saatako lääkäri tänne paikalle? Löytyykö kilpailujen lääkäriä? Niin ei ollut teipattukaan niin. Ei ne pitää näköjään tästä lähtien ruveta teippailla, niin se on sitä lyönnistä vähän. Mut siinä on kato, jos se lyö väärään kohtaan. Joo, niin paukahtaa sit se. Eka kertaa polta. Pitää laittaa hakkaa enemmän nyt beton. Pieniä kovetusharjoituksia vaan. Niin. Ottelu voittaa ensimmäisessä erässä ajassa 3 minuuttia teknisellä tyrmäyksellä loukkaantumisen johdosta. Sininen kulma Antti Kinnunen. Ja siinä. Niin, meillä on 3 ottelua jäljellä. Mennään seuraavaan otteluun. Ottelu käydään sarjassa 70,3 nopeasti pois, me katsotaan sen käsi. Esko 3 kertaa 3 minuuttia. Siniseen kulmaan Espoon kehähait Emit VV, otat sä pois tosta noin suojat.